Olemme saapuneet Tampere-talossa sijaitsevaan Muumimuseoon muumeja fanittavan Seelan kanssa. Museosta löytyy muun muassa muumien luojan Tuve Janssonin kuvitustöitä sekä Tuven puolison Tuulikki Pietilän kolmiulotteisia veistoksia. Museon yhteydessä on myös taidepaja, joka tarjoaa kävijöilleen taiteilijatason taidetarvikkeet. Hei Seela! No? Kauan sä oot ollut muumifani? Pari vuotta, en mä tuli tarkolleen, mutta yli vuoden. Tykkääksä katsoa niitä muumiohjelmia vai luetko kirjoja vai miten? No mä katson yleensä ohjelmia, mä katson aina telkkaria aamulla, niin sieltä tulee muumia. Mistä se sun fanitus alkoi? Varmaan siitä, kun mä tykkään siitä laulusta. Muumit on kivoja. No mistä laulusta sä tykkäät? No siitä alkulaulusta. Kerros vielä, mikä on sun lempi muumihahmo? Nipsu! No meidän kissan nimi on Tiuku, niin sitten sitä sanotaan välillä nipsuksi, kun sillä on niin ihanat ne sen korvat. No onks joku hahmo, mistä sä et niin kauheasti välitä? Haisuli. Miks et tykkää siitä? Se on niin keppostelija. Hei, voiko sun mielestä muumeista oppia jotain? No joo, niinku kiltteyttä. Mikä sun mielestä on muumeissa kaikista hurmaavinta? Niitten se talo, kun se on niin valtava. Ja muumimamma on niin kiltti. Teokset päätyivät Tampereelle 80-luvulla, kun Helsinki oli kieltäytynyt Tuven tarjoamasta taidekokoelmasta. Museon kosteustasapaino ja valaistus on säädelty tarkasti, jotta teokset pysyisivät mahdollisimman hyvässä kunnossa. Mikä teillä oli kivaa? Kaikki. Tai luola oli hassu. Mulle tuli päähän jotain ihmeen juttuja. Opitko sä täältä jotain uutta muumeista? Uusia hahmoja. Kaikki ei ehkä vilahtanutkaan niissä TV-sarjoissa. Ne ei läheskään. Mitä täällä tapahtuu? Jotain mystistä. Onks toi muumipeikon maha? Ehkä sillä on nälkä.